Saapasjalkakissa. Olipa kerran mylläri, jolla oli 3 poikaa. Hän oli niin köyhä, että kun hän kuoli, häneltä ei jäänyt muuta kuin mylly, aasi ja kissa. Myllyn peri tietenkin hänen vanhin poikansa. Aasin sai keskimmäinen pojista. Nuorimmaiselle ei sitten jäänytkään muuta kuin hänen isänsä kissa. Oi voi, huokaili nuorimmainen poika. Myrristä ei ole minulle mitään hyötyä. Eihän minulla ole edes varaa ruokkia sitä. Älähän huolestu, hyvä isäntä, sanoi kissa. Anna minulle saapaspari ja säkki, niin tulet huomaamaan, että en minä niin kelvoton ole kuin sinä luulet. Myllärin poika oli todella hämmästynyt kuullessaan kissan puhuvan. Kissa, joka osaa puhua, saattaa hyvinkin olla tarpeeksi nokkela pitääkseen lupauksensa, hän tuumi itsekseen. Niinpä myllärin poika osti viimeisillä lanteillaan Mirrille saapasparin ja säkin. Mirri oli onnellinen saappaistaan. Se veti ne jalkaansa ja asteli ylväänä edestakaisin isäntänsä edessä. Kissa oli niin ylpeän näköinen, että myllärin poika ei voinut muuta kuin nauraa sille. Siitä päivästä lähtien myllärin poika kutsui Mirriään saapasjalkakissaksi. Kissa heilautti säkin olalleen ja lähti puutarhaan. Siellä hän poimi säkkiinsä tuoreita salatinlehtiä. Seuraavaksi saapasjalkakissa suuntasi pellolle. Saapuessaan jäniksen kolon luo hän pysähtyi, avasi säkkinsä suun ja kävi rauhallisena lähistölle odottelemaan. Eipä aikaakaan, niin tyhmä jänis kurkisti ulos kolostaan. Se haistoi tuoreet salatinlehdet ja tuli lähemmäs. Ja ne tuoksuivat siitä niin houkuttelevilta. Ensin se työsi vain kuononsa säkkiin, mutta meni sinne lopulta kokonaan. Saapasjalkakissa veti säkin suun nopeasti nyöreillä kiinni, ja niin jänis oli loukussa. Jänis säkissään saapasjalkakissa marssi palatsiin ja pyysi pääsyä kuninkaan luo. Kun kissan toive toteutui, se kumarsi syvään ja sanoi: Teidän majesteettinne, pyydän, ottakaa tämä jänis vastaan lahjana isännältäni Karabasin markiisilta. Kuningasta huvitti suunnattomasti kissa, jolla oli saappaat jalassa ja joka puhui. Kertokaa isännällenne, hän sanoi, että olen erittäin kiitollinen hänen lahjastaan. Eräänä toisena päivänä saapasjalkakissa kävi uudelleen loikoilemaan ruohikolle. Säkkinsä se oli nytkin asettanut vierelleen valmiiksi odottamaan saalista. Tällä kertaa se pyydysti 2 upeaa peltopyytä. Jälleen kerran saapasjalkakissa vei saaliinsa kuninkaalle. Kuten aikaisemminkin, kuningas otti kiitollisena vastaan lahjan Karabasin markiisilta. Hän oli niin mielissään peltopyystä, että määräsi kissan vietäväksi kuninkaalliseen keittiöön syömään. Satunmoisin kuninkaalla oli tytär, jonka sanottiin olevan kaunein prinsessa koko maailmassa. No eräänä päivänä saapasjalkakissa kuuli, että kuningas ja hänen tyttärensä olivat menossa ajelulle joen rantaan. Kissa juoksi välittömästi myllärin pojan luokse ja sanoi: Isäntäni, jos nyt teet niin kuin minä käsken, sinun tulevaisuutesi on turvattu. Mitä minun sitten pitäisi tehdä? Kysyi myllärin poika. Tulehan mukaani, vastasi saapasjalkakissa ja johdatti hänet joen rantaan. On vain 2 asiaa, jotka haluan sinun tekevän, sanoi kissa. Ensiksikin sinun täytyy uida joessa. Toiseksi sinun täytyy uskotella, ettet ole oma itsesi, vaan Karabasin markiisi. En ole koskaan kuullutkaan Karabasin markiisista, vastasi myllärin poika. Mutta teen kuten käsket. Myllärin pojan uidessa joessa kuninkaalliset vaunut tulivat näkyviin. Kuningas istui vaunuissaan, tytär vierellään. Hänen aatelismiehensä tulivat ratsain heidän takanaan. Yhtäkkiä heidät säikäytti huuto. Apua, apua, minun isäntäni Karabasin markiisi on hukkumaisillaan. Kuningas katsoi ulos vaunuistaan, ja mitä hän näkikään. Sehän oli saapasjalkakissa, joka juoksenteli edestakaisin joen rantaa.
Kuningas käski aatelismiestensä rientää auttamaan hukkuvaa miestä. Saapasjalka kissa juoksi takaisin kuninkaan luokse heti, kun hänen isäntänsä oli saatu kiskotuksi joesta. Tehden syvän kumarruksen se sanoi: Teidän majesteettinne, mitä minun isäntä parkani nyt tekee, kun varkaat ovat vieneet hänen vaatteensa? No totuus oli, että saapasjalkakissa itse oli piilottanut vaatteet ison kiven alle. Sepä ikävää, pahoitteli kuningas. Emmehän mitenkään voi jättää häntä ilman vaatteita. Ja niin hän määräsi palvelijansa noutamaan palatsista puun. Kun myllärin poika oli pukeutunut hienoihin vaatteisiin, hän näytti todella upealta herrasmieheltä. Kuningas kutsui hänet mukaansa ajelulle. Niinpä myllärin poika sitten istui vaunuissa prinsessa vierellään. Saapasjalkakissa kiiruhti vaunujen edellä. Saavuttuaan niitylle, missä maatyöläiset niittivät heinää, se pysähtyi. Kissa huusi niittäjille: Kuningas on tulossa tänne päin ja hän saattaa kysyä teiltä, kuka nämä niityt omistaa. Ellette vastaa, että ne kuuluvat Karabasin markiisille, teidät jauhetaan yhtä hienoksi kuin vehnäjyvät. Maatyöläiset olivat yksinkertaista väkeä ja heitä kauhistutti kissa, joka raivosi noin hirvittävällä äänellä. Muutama minuuttia myöhemmin kuningas ja hänen aatelismiehensä saapuivat. Kun kuningas ohitti suuren kauniin niityn, hän pysäytti vaununsa ja puhui maatyöläisille. Kertokaahan minulle, hän kysyi, kuka omistaa näin hienon niityn? Se kuuluu Karabasin markiisille, teidän majesteettinne, vastasivat maatyöläiset. Silloin kuningas kääntyi myllärin poikaan päin. Te toden totta omistatte upean niityn, hyvä herra. Sillä välin saapasjalkakissa riensi tietä eteenpäin. Se saapui maissipellolle, missä elonkorjaajat kiireisinä leikkasivat maissia. Kuningas ajaa piakkoin tästä ohi, kissa kertoi elonkorjaajille. Hän saattaa kysyä, kenen nämä maissipellot ovat. Ellette vastaa, että ne kuuluvat Karabasin markiisille, teidät jauhetaan yhtä hienoksi kuin vehnäjyvät. Elonkorjaajat, aivan kuin niittäjätkin, olivat kauhuissaan kuullessaan kissan raivoavan noin hirvittävällä äänellä. Hetken päästä kuningas ja hänen aatelismiehensä saapuivat. Kuningas pysäytti taas vaununsa. Kertokaahan minulle, hän sanoi nyt vuorostaan elonkorjaajille, kuka omistaa näin hienot maissipellot? Ne kuuluvat Karabasin markiisille, vastasivat elonkorjaajat. Hänpä vasta rikas mies on, ja kuinka komealta hän näyttääkään, tuumi kuningas itsekseen katsahtaessaan myllärin poikaan. Minä todella uskon, että hänestä tulisi hyvä aviomies tyttärelleni. Oikeasti nämä pellot kuuluivat jättiläiselle, joka asui linnassa jonkin matkan päässä. Saapasjalkakissa porhalsi jättiläisen linnaan, saavuttuaan perille. Se koputti ovelle, jonka tuli avaamaan jättiläinen itse. Hyvä herra, mairitteli kissa. Ja satuin kulkemaan tästä ohi, ja koska olen niin usein kuullut, kuinka mahtava te olette, päätin ottaa vapauden tulla tapaamaan teitä. Jättiläinen oli hämmästynyt kuullessaan kissan puhuvan. Hän oli kuitenkin imarreltu saadessaan tietää, että kissa oli kuullut hänen erinomaisuudestaan. Välittömästi hän kutsui kissan linnaansa. Olen kuullut, sanoi saapasjalkakissa, että voitte muuttaa itsenne miksi eläimeksi tahansa. Pitää paikkansa, vastasi jättiläinen ja muutti itsensä siinä silmänräpäyksessä leijonaksi. Kissa säikähti silmittömästi. Nopeasti se kapusi mahtavan kaapin päälle turvaan. Samassa jättiläinen muutti itsensä leijonasta takaisin omaksi itsekseen, jonka jälkeen saapasjalkakissakin uskalsi hypätä alas. Hyvä herra, minun täytyy sanoa, että te pelästytitte minut perinpohjaisesti, mutta ei varmaankaan ole hirvittävän vaikeaa noin ison miehen muuttaa itseään isoksi eläimeksi, kuten leijona.
Olisi todella ihmeellistä, jos valtava jättiläinen muuttaisi itsensä pikkuruiseksi eläimeksi. Maanitteli kissa. Otaksun, että ette voi muuttua esimerkiksi hiireksi. Jatkoi saapasjalka kissa. Ettenkö muka voisi? Huudahti jättiläinen. Minä voin muuttua ihan miksi minä haluan. Kohta näet. Ja niin hänestä tuli pieni harmaa hiiri, joka luikki lattiaa pitkin saapaselkakissan edessä. Yhdellä loikalla kissa iski kyntensä hiireen ja pisti sen poskeensa. Se oli jättiläisen loppu, se. Tähän mennessä olivat kuninkaan vaunut jo saapuneet linnan luo. Saapaselkakissa kuuli vaunujen pyörien kirskunan ja juoksi portille. Kumartaen syvään se sanoi. Teidän majesteettinne. Tervetuloa Karabasin markiisin linnaan. Mutta hyvä herra, päivitteli kuningas kääntyen myllärinpojan puoleen. Kuuluuko tämä linnakin teille? Minun koko kuningaskunnassani ei ole mitään näin mahtavaa. Myllärin poika ei puhunut mitään, mutta ojensi käteensä prinsessalle auttaakseen hänet alas vaunuista. He kaikki astuivat sisälle linnaan, mistä he löysivät juhlapäivällisen valmiiksi katettuna. Se oli tarkoitettu vieraille, joita jättiläinen oli odottanut. Onneksi sana kuninkaan vierailusta oli levinnyt niin, että jättiläisen vieraat eivät saapuneet. Kuningas ja prinsessa, aatelismiehet ja myllärin poika istuutuivat yhdessä juhlapäivälliselle. Saapaselka kissa seisoi uskollisena isäntänsä vieressä. Myllärin poika viehätti kuningasta hetki hetkeltä enemmän ja enemmän. Kun päivällinen oli syöty, kuningas sanoi hänelle. Ketään muuta koko maailmassa en haluaisi niin mieluusti vävypojakseni. Nyt teenkin sinusta siis prinssin. Silloin prinssi sanoi, että ei ole ketään koko maailmassa, kenet hän haluaisi niin mieluusti vaimokseen. Kuin prinsessan. Ja prinsessa sanoi, ettei hän haluaisi ketään muuta niin mieluusti aviomiehekseen kuin prinssi. Niin heidät vihittiin ja he elivät onnellisina elämänsä loppuun asti jättiläisen linnassa. Saapasjalkakissa oli onnellinen saadessaan asua linnassa. Hän oli kuninkaan, prinssin ja prinsessan suurin suosikki. Enää koskaan saapasjalkakissan ei tarvinnut metsästää ateriaansa. Se eli yltäkylläisyydessä elämänsä loppuun saa.